Joo, tämä on sitten karhunkierros 23 kilsaa huomenna. Näillä kamoilla pitäisi lähteä juoksemaan. Löytyy kahdet varvassukat, toiset jalkaan ja toiset reppuu. Repusta löytyy 2,5-3 litran rakko. Shortsit jalkaa. Säännösti lupas kyllä jotain +3, mutta mä oon talvella juossut nollakeleissä ja lämpimissä. Tai lämpimämmässä niin shortseilla, niin niillä pitäisi pärjätä tuollakin. Ja jalat pysyy kyllä lämpimänä. Kokan kengät. Sitten siinä on vähän alusvaatteita ja paitaa ja kuoritakkia ja tuubia ja Merinovilla aluspaitaa ja sykevyötä löytyy ja laseja ja otsalampua ja sitten vähän sadesuojaa ja varavirtaa, linolaa paikkoihin, mitkä vois vähän kärsiä tuolla hinkatessa, persvakkoja ja muualle. Rakkoja, niitä ei toivottavasti nyt tarvitse ihan alkuun käyttää. Viime vuonna oli vanhoilla kengillä ja sukilla 10 kilsan jälkeen jalat täynnä rakkoja. Se ei ollut nättiä yhtään, mutta noilla uusilla kengillä ja sukilla niin saa juosta 30 kilsaa märässä suossa, niin ei tule silti mitään jalkoihin. Ja sitten siinä on energiaa enemmän kuin tarvitteissa. Mut sitten tässä on semmonen hauska juttu, että en ole ennen vetänyt näitä karkkoja enkä näitä geelejä, niin vähän tällä riskillä mennään. Ja sitten muutama suklaapatukka ja jostain kätteen tarttunut jollos, niin noilla pitäisi pärjätä se 83 kilsaa. Tai on se vähän enemmän virallisesti. Ja sitten jos joku rupeaa tökkimään, niin onneksi on variaatiota. Ja sitten vielä jos jotain muuta ostesi tuossa ennen starttia, mutta tällaisilla kamalla matkaa. Saa nähdä mitä tulee. Niin, ja bonari vielä. Sitten kun tulee maaliin, niin viime vuodesta oppineena hankin Crocsit jo valmiiksi. Koska mikään muu kenkä ei tuu menevän mukavasti jalkaa. Kun jalat on aivan muussina, niin otan sitten Crocsit ja villasukat, niin sit voi niillä reissun jälkeen kävellä pari päivää, niin sattuu vähemmän. Semmottis. Jep. Ollaan saavattu majapaikkaa ja nyt tässä käydään läpi vähän, että mitä otetaan itse juoksuun ja mitä laitetaan dropbackeihin. Ja luulisin, että juokseminen on se vaikea, mutta kyllä se on niin kuin miettiä, että mitä sen dropbackiin ottaa ja ylipäätään mitä ottaa matkalle. Että nyt jos miettii, niin tuolla varmaan menee eka etappi. Siinä on karkkia ja geeliä ja sitten tällaisia pari muuta. Niin. Sitten dropbackiin, minkä ottaa ekalta leiriltä matkaa ja sitten niillä vetelis maaliin. Joo. Siinä saatiin vähän tavaraa. Lähdöstä numerolappukin löytyy ja tuommoinen menee dropbackiin. Siellä on lisää karkkeja ja pari kolaa. Voisit siinä 30 kilometrin kohdalla nauttia ne ja näin. Ei muuta kuin karkit pussiin ja pussi maaliin. Bagit käytiin tiputtaa ja nyt takas majapaikkaan vaihtamaan juoksukamat päälle ja myöhemmin uudestaan tänne.
Siellä odottaa seikkailu. Hulluja. No vittu. Nääkään ei toimi. Niin. En kyllä halunnut tätä. Toivottavasti ei. Joo, pelipaikoille menossa. Bussi lähtee tuossa puolen tunnin päästä tai jotain. Ja siitä sitten ajellaan tunti pohjoiseen ja sitten alkaisi 83 kilometriä ja alkaa toiseen eteen. Voi Jukra! Kyllä on ihana sää lähteä juoksemaan. No me. Kiitos. Kiitos. Meillä 3. Kolme kilsaa. Tulee mihinkään. Tulee miten maaliin pääsit ja ajan muitteen. Polkujuoksua. Tähän kaatu ennen. Eka 10 takana. 7 samanlaista ja rapiat päälle. Ei oo paha. Vielä jaksaa. Onko nää ekat kunnon portaat? Jep. Ei oo oikeutta kuvata sitä tuonne. Ai ei oo oikeutta. Ei menty. Ai niin totta. Tuolta me tultiin. On ihan väärä kuva. Se on ihan totta. En mä tiedä näkeekö tässä mitään edes kun on niin pimmeitä. Semmosta vai? Pieni sometushetki. Oho. Moneskohan riippusilta tää on tässä? 3. Nyt en ota puhelin. Mitä? Pelkäätkö, että puhelin tippus? Joo, nyt on vähän silleen. On kyllä ollut nättejä riippusiltoja ja koskia tässä jo. Kilometrejä mitä meillä on 20. Parikymmentä. Joo. Et melkein 4. Kroppa toimii. Nilkkoja ehkä vähän kolottaa, mutta muuten ei oo mitään. Ja hyvin heiluu. Hyvin heiluu. Kyytiä kun tuonne päälle. Jep. Joo. Kyllä tässä varmaan maaliin vielä pääsee. Toivotaan. Märkä on jo näin, mutta kun pysyy liikkeessä, niin pysyy lämpimänä. Mutta jos pysähtyy, niin köpelösti käy. Jos se kovempaa, niin pääsee nopeammin maaliin. Niin, mutta ekassa huolessa sitten saa kärsiä, kun pitää hetkeksi pysähtyä.
sellaista. Ensimmäinen huolto tulee. Sitten pitäisi ottaa sitä dropbackista karkit, mitä sinne laittoi, ja palella ja täyttää kaikki nesteet ja mitä muuta tässä pitää tehdä. Syödä sipsejä ja kaikkea muuta. Täältä se lähtö oli viime vuonna 55. Jep. Ekalla taukopaikalla. Kaikki huolto suoritettu. Täytyy rakkoja, lötköt ja karkit napattu tästä mukaan, mitä nyt tänään oli noissa pussukoissa tuunut, ja nyt pitäisi jatkaa matkaa tästä. Vai Jarkko saa tavaransa valmiiksi. Aivan vitun kylmä. On kyllä. Mitä me ollaan tässä oltu? Tultiinko me tähän vähän ennen 5 juoksutuntia, joku 10 minuuttia? Joku 10 minuuttia sitten tultiin tähän ja jumalauta, että on kylmä. Kun lakkaa liikkumasta, niin Ei kato. Ja täällähän näyttää sitten tältä. Tää Herkku ja Tero löysi sieltä. No, kahvia. Kahvia. Murukahvia. No niin. Sitten täällä on kaikkea muuta herkkua. Tuolla löytyi keittoa ja kaikkea muuta. No. Okei, bärbää. — 57 kilsaa maali. Kyllä tää tästä. Kyllä tässä kilometrin kun pääsee liikkumaan, niin kyllä tässä vähän lämpenee jo. Ja miten se Jarkko nyt sanoo, että tuo tauko on vähän semmonen kaksiteräinen miekka vai Ikaroksen lento, että jos siellä syö kaikkia herkkuja, mikä on aivan mahtavaa, niin sit siinä tulee kylmä. Sit jos ei halua, että tulee kylmä, se pitää vaan juosta ja jää kaikissa herkusta paitsi. Se on kyllä sellaista kuoleman tasapainottelua se tauolla käyminen. Ei muuta kuin jatketaan. Oi, anteeksi. Sattuko pahasti? Vähän. Kyllä nyt kelpaa alkukantaista elinvoimaa. Näinpä siinä. Tämmönen some hetki taas. Tankkaus alkoi joka 20 minuuttia.
Vähän alkaa rupea tökkimään. Mutta eipä tässä. Tökkii ihan hemmin. Niinkö tekee Tero? Joo. No mut. Nyt oksenta siis se auto. Joo. No minulla ei oo ihan noin paha. Mutta kyllä tää vähän tökki, mutta pakko vettä. Ja on tässä 6 tuntia. Pantaa 6,5 tuntia jo marssittu. 6 tuntia 40 minuuttia. Niin mitäs kello on? Kello on varmaan aamu 6. Tässä vaiheessa. Kello on. No. Ai. Se on 2:06. Joo, siinä on maraton täynnä. 7:50 mennyt aikaa tässä. About ollaan noin puolessa välissä. Ja tästä tahti vaan niinku, tai siis vaativuustaso nousee kirjaimellisesti. Niin. Avuja perkele. Paljonko tässä on nousumetriä jäljellä? Onko 1000? En tiedä. Alkupätkähän oli sellaista tasasta jolkottelua, mutta mitä tässä oli? 10-15 kilsaa mutasta juurakkoa, missä ei kyllä edetty yhtään juosten. Koska tällä hetkellä olo on sellainen, että jalat ei nouse. Ne liikkuu, no ei juurako yli. Mutta että jalat ei niinku nouse juurako yli, kyllä ne liikkuu eteenpäin, mutta kyllä tää on hullua hommaa. En ymmärrä yhtään ihmisiä, ketkä tätä tekee. Ei saatana. Saatana. Ai ei taivu. Sitten vähän kenkiä auki. Jalkoja kuivaksi sukkien vaihto. Otan kyllä rakkoja. No sillä varmaan. Hyvinkö jaksaa? Jaksaa. Kuivat sukat jalkaan nyt tulisi siitä. 5 minuutiksi. Oi lähti. Villeä tuntemuksia jalassa. No, vittu nuo on paskaset nuo kengät. Nuo jalkaat on puhtaat sukat. On ne villin näköiset nuo jalat. Näkyy nyt on syöpäpaperi. Tää. Mustat hekket on voitettu, suu täynnä suklaata ja pienet ripulipaskat tehty ja rakot paikattu. Nyt me ollaan saatava maaliin asti. Niin, eikä ole polkujuokseminen tosi hauska kun kahtoo tätä. Nyt mennään eteenpäin. Jep. Jalatkin on melkein kuin uudet. Toivottavasti. Joutuu juoksemaan, kun on kylmä. Niin, kyllä. Ei muuta kuin jalkaa toisen eteen. Sitten kun oli aikaisemmin mutajuurakosta puhe, niin se on tämmöstä. Ei montaa askelta ota ilman, että uppoo jalka muttaan tai ei nouse tarpeeksi korkealle juurakon yli. Suurin osa tästä on niinku yhtä paskaa tästä reitistä. Ihan niinku tyhjänpäiväistä turraamista, mutta sitten on tämmösiä hyviä hetkiä. Tää kun rämpii tuolla juurakossa ja mudassa, niin ei etene mihinkään. Niin sitten onneksi on tällaisia väliä. Jep. Vähän alkaa kyllä
jalka painamaan ja paha olo iskemään, kun kilometrejä on. Ota karkki. Kun kilometrejä on 47 takana ja alle 40 edessä. Eli voiton puolella, eli tää on melkein taputeltu. Mutta on vähän semmonen, että tekis mieli oksentaa ja lopettaa ja... No ei nyt ehkä ihan tee mieli lopettaa. Oksentaminen olisi kivaa ja... Mutta ei sekään kannata. Tällä mennään. Mitä me valittelinkaan äsken? Tekis meille oksentaa. No nyt ei enää oksetella. Eikö sulla tapit, minkä otin vähän sitä ennen? Vai sen jälkeen? En minä muista. Anyways. Ei muuta kuin saatana. Täältä vaan Teron perässä. Tästä se olisi lyhyt matka uimaan. Ei tuossa just sukka oo. Siitä vaan. Oi. Ei perkele. Ei muuta kuin yli. Ei siinä kun vaan pienvirta ja mahdollisuus uida. Niin. Hyvin tuli. Esterata. Ai saatana. Ensimmäinen paha nousu. 10,5 tuntia takana. 53 kilsaa. Ja kyllä on voimat poikki. Alkaa olla sellaisia oloja, että jos joku lopettaisi tämän kisan nyt, niin en välttämättä pahastuisi. Siis lopettaisi niin kuin tämän kaikilta osallistujilta. Niin en niin kuin yhtään harmittelisi, mutta maaliin se on mentävä. Q30 ja rapiat. Ja nuo gaselit, ne vaan tuolla juoksee. Yksi tuntia mittarissa täynnä. Ja se on taas tankkausaika. Tuosta ananas-kofeiinigeeliä. Ei oo herkku, mutta ei näitä tarvitse vettä kuin vaan joka 20 minuuttia. Tai sitten jotain muuta. Mikä kiva, se kyllä tauottaa tätä. Tai niinku jäsentää tätä juoksua. Et tuntuu, että koko aika pitää olla jotain suussa. Mut silti tää matka ei tunnu lyhenemään. Aika juoksee, minä en. Ei muuta kuin riippusilla. Hyvä. Älä horjaa. Mä en sen liukas tuolla.
semmosella vauhdilla. Kyllä alas pitkä matka. Toiseksi viimeinen taukopaikka lähestyy. Ylämäki. Ei pysty. Toiseksi huolta selätetty. On kyllä sellainen olo, että seuraavalle paussille on 18 kilsaa. Siitä sitten 7 kilsaa maaliin. Ja se on sitten siinä. Eli mikä 23 kilsaa about rallaa. Ja aikaa 5,5 tuntia. Kyllä tää tästä. Vittu. Nyt on nättiä. Tiedätkö sen tunte, kun jalassa on rakko tai pari. Ensin pitää vielä juosta puolimaraton. Hauskaa homma. Vajaa 20 jäljellä maaliin. Jaksaa. Sä on Jarkko. Silloin tässä vaiheessa kysyä, että missä sä oot? Mä oon pilvessä. Enää sellainen 10 jäljellä. Pari kilsaa seuraavaa huoltoa. Ja mitäs tässä nyt on? Sillä 500 metriä sitten vasen polvi kertoo, että hän ei halua enää kantaa minua täydellä voimalla ja vähän on juokseminen nilkuttamista. Mutta ei tässä. Fiilis hyvä. Aikaa 3 tuntia. Matkaa jäljellä 10 kilsaa. Kyllä tämä tästä. Sieltä lähestyy ensimmäinen köysirata. Jep. Tässä joku 2 kilsaa viimeiseen huoltoon ja raskaaksi käy. Tiedättekö mitä poro sanoo? Poro sanoo moro. Ja näyttää äässiä. Viimeinen huolto hoidettu. Mitäköhän meillä on aikaa? 5 minuuttia. Supernopea. Oli supernopea. Nyt on 2 tuntia 7 minuuttia. Selvittää 7,7 kilometriä. Ja saatana muista ylä- ja alakkeen. Teknisesti 7 kilsaa. Kyllä. Eka todella haastava nousu. Ensimmäinen viimeisistä. Lähdetään tästä. Sitten tää on maalissa. Viimeistä viiää. 1,5 kilsaa maaliin. 1 rukarinne noustavana. Kyllä on fiiliskin sen mukaan. Laskettiin tuossa tunti, puolitoista sitten, että se on siinä ja siinä ennen maali ajoissa, koska meillä oli joku vartti per kilometri varattuna reilu tunti sitten. Ei oltu ihan varmoja mikä se lopullinen kilometrimäärä tulee olemaan, mutta kyllä sä tästä 50 minuuttia aikaa 1,5 kilometriä. Siinä kavutaan 1 mäki ylös ja sitten vaikka kuolleena ruhona viritään mäki alas maaliin. On tää kyllä. En voi suositella kellekään, kyllä on järkeä päässä.
Tässä tää nousu on. Ja lumiestettä. Ai. Tuossa se on se viimeinen nousu. Sitten se on alamäkkeen rullailu. Ai. Melkein voi ehkä tässä vaiheessa sanoa, että päästiin maaliin, mutta sen näkee maalissa. Muista sit Jarkko sammuttaa activity maalissa. Siellä jossa se maali on. Oi. Kyllä, mahtavaa. Pekka Muukimäki, juoksuli 3 urollista 83 suorittaja maalista. Jarkko Jusmiin, Lauri Kosolen. Onneksi olkoon. Kiitos. Siellähän se tehtiin. Siellä hyvin kerkesi. Kiitos. Ja Marko, tervetuloa maaliin. Voin sanoa Aivan paskalta. kilometriäkään en olisi jos enempää. Hienoa, minä ylpeettä sen. Mietiä, Sitten siellä maalia lähestyy seuraava. tulla maaliin ajoissa, Joo. mutta myö juostiin kyllä. Annika Pesonen tulee tässä Toka vikalla. maaliin. Huollossa me istahin tuolilla, että me on ihan tyhjä, kyllä ei oo mitään. Karppinen. Siis me ovat lötköt täyteen. Sitten oli niinku Ja siitä sitten niinku, nyt lähtee. alkuun mie tsemppasin Lauri eteenpäin vikassa huolessa. Mie oli ihan varma, että ei me tulla kerkeimään. Lauri oli. Minä ainakin yritän, no vittu mie juoksen perässä oikein. Ja meillä jäi kuitenkin joku puoli tuntia. Hienoa. Vittu me tehtiin se. Kyllä, vitut siis. Vitun siistiä. Muita kärkijuoksijoita tuosta 13 kilometrin sarjasta. Miltä nyt tuntuu? Aivan todella kaupunkialueessa, kuten näkyy, aika vaivalloista. Minun puhelinkin tärisee, kun minun palautetaan niin paljon. Mutta kyllä tätä. Mennään eteenpäin. Tätä lapset on polkujuokseminen. Kaikki kynnet ihan mustana. Tee kaikki pois. Sieltä löytyy aika... Ai, onko siinäkin joku... Joo, siinäkin on rakko. Kantapäässä. Ei saada. Ai. Ei. Mitä? Tätä löytyy rakko. Oho, ihan kunnolla pois. No en minä tiedä. Se on se. Onko se toisen varpaan kynsi hammannut siihen? Ei. Kun meillä on varvassukat. On mielenkiintoisessa paikassa. Siinä on joku kivi ollut välissä. Varma. Siinä on rakkolaaseri, mikä laitoi sille puolin välissä reiksuu. Semmoiset varpaat. Tää menee sitten Pornhubiin. No niin. Se vili. Jollainhan tääkin reissu täytyy tienata. Jep. Joo, tässä oli tämmönen reissu. Nyt ollaan lähdössä kotimatkalle. Mitäköhän me nukuttiin yöllä? 12 tuntia. 10.
No joo, joku 10 tuntia tuli yöllä nukuttua ja Garminin mukaan me nukuin 2 tuntia. Mut, Garmin ei tiedä mistään mitään. Itellä on jalat ihan tohjona. Pääsen vähän kyykkyä kohti, mutta en hirveästi. Ja Jarkolla Terolla on ihan tuoreet jalat, millä ne varmaan lähtis uudelle lenkille tänään, jos vaan sellainen olisi tarjolla. Joo. Miten sitä nyt summais? Paskareissu tuli vaan tehtyä. Oli aivan niinku jäätävä olo eilen illalla, kun jollain ihme voimilla purisin sen viimeisen 7 kilsaa siitä niitä tuntureita yli. Kun oli pelko perseessä, että nyt ei niinku riitä aika siihen cut-off timeen, että olisi jäänyt ilman aikaa koko kisaa, mutta siinä me sitten Jarkon kanssa puristettiin itsemme maaliin aivan älyttömällä tarmolla ja Terohan paineli maaliin jo joskus 30 kilsaa ennen meitä lähti ottamaan eroa, niin, tai 30 kilsaa ennen maalia lähti ottaa eroa meistä, niin sehän oli siellä. En sentään painellut maaliin 30 kilsaa ennen teitä. No joo, ei ihan se sillä lailla, mutta 45 minuuttia ennen ja lähdin omille teille, niin ehkä 30 kilsaa. Niin, juuri näin, että ja siellä se sitten 3 varttia jo oottelit maalissa meitä ja sellaista. Mut joo, ihan tämmönen hauska hommahan tämä oli. Jos sitä sillä lailla miettii, ilman että miettii miltä se tuntuu. Se kokemus ei tuntunut yhtään hauskalta. Joo, siinä sitten kun oli päässyt maaliin jollain ihme voimilla, niin sen jälkeen heti meni jalat aivan rautakangiksi ja niillä ei pystynyt liikkumaan. Täällä oli vessassa sellainen tuommoinen kynnys, tai niin vessan lattia oli korkeammalla muuta, niin ei sinne päässyt ilman käsivoimia. Aivan kauhea olo. Eikä tässä. Kotimatkalle ja sitten pesemään pyykkiä ja kaikkea muuta. Ciao.